Äärimmäisen riemukasta varhaishuomenta itse kenellekin. Minun nimi on Avepeli, nimi on Fallout 4. Ja tänään lopultakin, oikeasti tänään, me mennään se läpi. Mä luulen, että se aika, mikä meillä on tässä käyttää, sanotaan 3 varttia, tunti. Ainakin 1,5 tuntia vähintään mennään vielä tähän peliin. Tulee lyhyt jakso, jos ihan täysin juostaan loppuun, niin katsotaan se Trinity Tower ainakin tänään. Ennen kuin mennään läpi se pääjuoni. Ja näin se on. Kun sitä kun elämässä ottaa niin tavoitteekseen jonkun homman, niin se sitten kyllä tulee myös tehtyä. Jos esimerkiksi sillain niin kuin joskus pentuna koulussa aina testattiin, että kuka hyppää korkeammalle, kun oli se semmoinen niin kuin taulu, semmoinen ihme mittataulu, semmoinen hyppytaulu. Mikä ensin asetettiin siihen, mihin käsi yltää, ja sitten piti hypätä ja läpsäyttää sitä, tai mihin sormet yltää. Lähdetään tietty. Ja siinäkin, jos sä tähtäät siihen tiettyyn kohti, niin sä ehkä yllät siihen, mahdollisesti et yllä. Mutta jos sä tähtäät ylemmäs, niin sä todennäköisemmin osut siihen kohti, mihin sä muuten olisit edes tähän. Ymmärrätkö? Parempi tähätä kuuhun ja kaatua muttaan, kuin tähätä suoraan muttaan. Sen takia mä lähden joka päivä pelaan tätä sillä asenteella, että se mennään laitoon. Plus se nyt on ihan hauskaa ajatella, että joku päivä me mennään sen ihmistä. Miettikää sitä kertaa. Miettikää sitä jaksoa, kun mä sanon niin, ja se oikeasti tapaa. Ihmiset mylvii kaduille ja tulvii kaduille. Ainakin yksi. Ainakin yksi. Ja jos joku haluaa liittyä seuraan, niin tervetuloa. Voisi olla 2. On ollut kyllä hauska huomata ja hieno ja mielenkiintoinen myös huomata, että... Oho. Palkahti. Näemä achievement. Tämähän on jännä. 100. lokaat. Riitäänköhän me yhtään näille mutanteille, kun jos meillä on talollinen täynnä niitä. Mutta on ollut hauska huomata, että sää alkaa mennä sen näköiseksi, että me mennään sen sisälle joka tapauksessa. Sää mutantteja tai ei. Olen huomannut, että niinku, osa niinku, videoista, joku ehkä tyylin 3 tai 4 videoa, niin on saanut moninkertaisen määrän katseluita niinku, muihin verrattuna. Nyt kun on tätä reilun kuukauden tästä pyöritellyt, niin alkanut saada vähän niinku dataa näistä. Ja se on ollut jännä, että just ne. Ja sitten yritin ja selvitinkin, että analytiikan kautta, että mikä niistä nyt on sitten niinku, mikä siihen on syynä esimerkiksi mahdollisesti. Että just ne videot. No, just ne videot on semmosia, mitä on eniten YouTuben algoritmi suositellut ihmisille etusivulla. Tai niiden videoiden katselusivuilla. Ja mitä videoita taas puolestaan YouTuben algoritmi ihmisille suosittelee? No ensinnäkin niitä, mitä katsotaan pitkään. Niitä, joita tykätään. Niitä, joita kommentoijan tietenkin. Asioita, joita mä pyydän teitä tekemään ensin takia, että se olisi niin kuin erityisen jotenkin semmoista niin kuin hyväksynnän hakemista tai muuta vasta. Että se ihan oikeasti auttaa siihen, että useampi ihminen oikeasti näkisi. Ja antais mahdollisuuden tälle videolle, niin kuin se olet antanut, ja kiitän sinua. Ja kiitän jokaista, joka painaa peukaloa, koska siinä on oikeasti väliä. Ja sitten niin kuin, yritän ymmärtää niitäkin, jotka ei halua tehdä sitä. Vaikka se ei ole kuin yksi näppäimen painallus kirjaimellisesti se peukalon klikkaaminen. Mutta sitten ihmiset ottaisi, että no ei, mutta sitten minun tykätyissä videoissa on 300 setärefleksit videoa. Sillä, no niin pitääkin olla, hyvä. Toivottavasti on. Vielä joku päivä. Ja sitten toisaalta, eikö sulla ole mukaan YouTube-tiliä? Eikö sulla ole mukaan Gmailia? Kyllä sä voit tykätä sitä videoa. Tykkää vaan. Mutta en mä aio kerjätä tykkäyksiä. Mä vaan niin joskus, kun ihmiset sitten puhuu näistä asioista, niin yritän vaan tässä sitten tavallaan kaikille kertoa yhtä aikaa, niin ei tarvitse sitten yksitellen käydä aina näitä keskusteluja välttämättä.
Mutta kyllä minä mielellään käyn, jos joku fanittaa, tietenkään. Tai on muuta vain minun ystävä. Ja ihan oikea pappis. Pappiskoulut käyneet. Tähän me on tällä... Tämä on kyllä hyvin hämärä ja hämyisää meininkiä. Enimmäkseen näyttää tätä lihaa tarjolla. On tällä jotain raatoja, millä on. Esimerkiksi blank paper deka. Kuulostaa hyvältä. Löytyisiköhän nuo dekaalit jostain fileistä, että jos pystyisi tuota... piirtämään oman dekaalin siihen fileen tilalle. Se voisi olla hauska semmonen. Se tää dekaali tietty. Se olisi eeppinen. Varsinkin jos minä teen sen, koska minä teen hyvin. Ei kuulu kättä. Tiedätkö, se on kätyrit on jo kuollut ja se, minä tulen sinun keppuun seuraavaksi. Kuka ikinä ootko? Shoki boss, niin on is coming. It's coming for you. Kyllä on. On se kyllä. Jossain vaiheessa me varmasti vaihdetaan tuo meidän tuo kääri pois, joka tekee meistä koko ajan näkymättömän. Se on ensinnäkin tympiä, kun ei voi oikein tähätä hyvin. Sitten jos hiipii, niin se koko ajan renkuttaa tuota eestakaisin, mikä rupii jossain vaiheessa käymään hermoilla. Ja luultavasti me löydetään siihen parempi ja löydetäänkin ihan me parempi. Mikä tämä on? Mä katsoin, että lihapaali. Saattahan se ollakin. Näytti, että siellä ehkä oli vähän metallia semmoisessa. Voihan olla, että se on liha, metalliliha. Tai lihaa metallia. Kumpahan se nyt on? Niin metallilihaa vai lihaa metallia? Haluaisitteko, että teidän lihaa olisi mieluummin metallia? Vai että teidän metalli olisi mieluummin lihaa? Saatte hetken aikaa miettiä. Jättäkö vaikka kommenttia vastaakseen. Kommenteissa on mukava. Siellä on mukava käydä keskustelut ihmisten kanssa. Noin niin kuin tulevaisuudessa. Ei ole vielä tähän mennessä hirveästi käyty, koska ihmiset jättää aika hintsusti kommenttia. Mä ymmärrän. Jokaisella on kiire seuraavan videon ja arvostan sitä. Mä itse samanlainen. En mä YouTubessa hirveästi kommentoi, mutta kyllä mä sitten semmosia tuihin, missä on semmoista... Oho! Aara, mulla on sulle. Hey. Yeah man. Ensinnäkin otas semmonen heti on narrattava raketin heti. Sitten miksi mulla on täällä näin monia näitä romuasseita taas? Ja mä saan näistä niinku... Joo. Otetaanpa nyt siitä, että mä puotan. Näytäkö normi. Niin, ei mulla ole mitään järkeä sehänsä niinku ottaa tämmösiä ylimääräisiä, vaikka ne näyttää, että no tämähän on hieno. No onhan se joo, mutta niin se on tuo meidän tämä hetkinenkin. Mikään näistä ei kuitenkaan ole se meidän OK. Pistooli varmastikaan ja me ei osata purkaa niistä niitä ruuveja eikä muuta, kun me ollaan vaan liian näppäriä semmosen homma. Web sniper. Tämä ei ole se meidän, se on kyllä night vision. Kiinnostaa vähän. Sitten tämmönen pikkusotka, mitä mä niinku, en mä tee kahdella mitään. Hitto on ne kaikki. Ja Aara, mulla on sulle muutama asia. Otetaan sulle raksuheitin. Aa. Sitten näitä uniikkiasseita, mitä meillä on ylimääräisiä. Staggering. Oh, staggering. Tämä ei ole edes sinänsä. Mä haluan katsoa tuon Night Visionin, miltä se näyttää. Näyttää Sitten jos teetän näitä kaikkia, mutta pistetään täältä päästä tätä. Can I do for you? Can I do? You can. If you believe in it.
Niin. Semmoista hommaa sanon Päivi. Enkä tarkoita kuuan Päiviä, enkä edes Räsästä. Tiedätte kyllä, kenestä puhutte. Päivistä. Sitä on tehty se biisikin. Nuoruuden päivät. Jää unholaan. Tuo logiikka ei oikein toimi. Jos tapaat osan meistä, niin me ollaan jäljellä jäävät ollaan sen takia vahvempi. Mä voin luvata, että ne ei oota tätä, mikä tuota tulee. No niin, Aada taas pilas kaikki. Yritä tässä niinku sniikkailla, kun tuommoinen satan robotti. Ehkä kätteen, koska sieltä tulee kipua. Mutanttia leukka. Nyt sä oot mutantti Juha leukka. Ongelma on se, että sä ite aseistat minua. No. Missä mä oon kiinni? No, tähän potkaisee nykyään. Ei se ollut se ase, mitä mä luulin, että mulla oli käsi. Luulin, että mä otin sen tulipyssy. Tämä. En ole taas mikitäkään oikein ammuksia, mutta tässä on sitä ainakin on viljelti. Tuolla ylätasolla on. Tää. Kuulehän. Nyt vielä yllätty. Aika sanoisinko, että niin ymmärrän, että yrittää vaan rohkaista, mutta aika painostava. Kyllä sun täytyy tulla ulos ennemmin tai myöhemmin. Saanko tulla omilla ehoilla? Sitä paitsi eihän Shokilla ole enää oikein tultavaa. Jos ymmärrät. Ymmärrät, jos et seurannut sarjaa, sanotaan. Toki rakastaa kaikkia, joita se rakastaa. Ja joita ei, niin ei. Niin se pitää mennäkin. Niin se pitäisi mennä. Nine ball. Eikä se ole se Pokemon. Three ball. Valitsen sinä. Try ball. Valitsen sinut. Still waiting, good it do. Omakseni saan kolme kielestä. Nice. Alright. Minä syön ne kaikki. Aika hot plate. Tässä on kyllä ruuveja. Mulla ei ole varaa jättää ruuveja, kun mä en voi purkaa niitä asseita ruuveiksi ja tälleen. Niin. Mun täytyy kaikki ruuvit kantaa tältä kentältä. Kentän kantaa. Kantalaisen kenet kantalainen. Alumiinia tarvii kans. Sitä tarvii niinkö. En tiedä varmaan johonkin armor gear. Expert lock. For expert people. See? Sweet. Success is so sweet. Original aluminum. Aluminum Falcon. Human, you fight
Electron and Rex. Oo, oh, niitä on oikein nimet ja kaikki. Ihan niinku ne olis oikeita ihmisiä. Kyllähän eläminenkin annetaan nimiä, mutta se, että nämä antaa ite itelle sulosta. Sitten mennään ja lopetaan ne kaikki. Ei ne oo ihmisiä, älkää. Älkää edes ajatelko niin. Jee. Aivas kypärätäti tulee. Kaikkialle. Onko teillä pyyhkeitä? Red Roach. Siinä vasta ruoka. Ei oikein palauta. Tämäkin on vähän hankala tää UI lukea tälleen näkymättömässä tilassa. Oi pojat ja veljet. Red Stack, Carry Weight. Ei nyt semmoista. Taco. Noniin. Nyt. Se mä ikinä saa sneakiponarit. Eikö mulla ole tarpeeksi mukaan sneak? Ei vissi. On vastus. Hieno kuvakulma, Herman. Mutta kyllä on niinku ammattimies palkittu kameran takia. Mä en niinku... Itse ihan koulutuksenkin saaneena, jos jotte tienneet. Voitte palkata minut kyllä kuvaamaan vähän parempaa matsa, kun se tuu. Ja minultahan voi kyllä palaa. Mutta vielä mieluummin, niin palkatkaa minut tekemään teille eeppinen tatuointi. Musta harmaa onnistuu hyvin, teen kaikista mieluita. Tai Black Forkia. Onnistuu kyllä. Minä suunnittelen hyvin. Jos ei teillä omaa ideaa tai netistä ei löy Pinterestistä, niin hyvää referenssiä, niin mä teen kyllä hieno. Enkä mä Pinteresti kuvia tee suoraan muuta. Tai no. Onhan tehdä, jos ihan välttämättä haluat. Mistä nyt maksetaan, mutta... Mutta tuota... Tietenkin hauskaa on suunnitella yhdessä oma ja hieno custom. Niistä tulee hyviä ja hieno custom. Joko se kuulisi? Mutta tervetuloa vaan tatuoitavaksi tänne Tampereen. Mulla pitää syödä tuo, koska tarvin nyt voimia. Tapokkona se äijä. Skirmisher. Sniper, 50 kaliberinen sniper rifle. Mielenkiintoista. Meidän sniperi syö, niin kuin ehkä muistatte, niin 308. No nyt on komia. Voi sillä mittellä ja leuhottaa. Ei me oltu kansakoulussa viivotti. Metalliviivotti. Kullin sen näyttää. Viivottimella mittailija leuhu. Aivan höpö jätkä. Aivan höpö jätkä. Unohin hetkeksi, että mulla on sitä samasta laadukkaasta katsastuselokuvan kohtauksesta nimenomaan saanut portti. Miten sattuki? Miten sattuki, että minun soundboardilla oli just semmoinen soundklippi, mistä mä tykkään. Hyvää matskua niillä ainakin täällä paljon. No fight today. No fight today. No fight today. Ekspertti. Ekspertti tuppi joskus on tämmönen. No. Ei se on niin siinä jo. No johan nyt oli mukaan hankalaa.
erikoinen kuluma. Jaksa kantaa kaikkien assut. Pitääkö seuraava Vault Veller, joka tulee tänne? Näitä se kuitenkaan saa. Vastakoot ulos. Skirmish. Skirmish. Du heter Supermutant Skirmisher och jag tycker om Mutant och Super och Skirmish. Ettepä tienneet, että mikä on Fluentin Sverige, niin kuin Ruotsissa sanot. Tittapomi Sverige. Poja, etter vastu. Smörgås. Katsokaa, sneaky päähän. Niin, missä se ekaan pitäisi sitten osuakin, että... Ui jumalista. Ruvas laittaa. Toinen on ihan tosis. Toinen on niin herttäisellä tavalla ihan tosis. Hyvä Aara. Näytähän sille, mistä meidät on tehty. Mikä delegoi Aadalle välillä. Voittamis. Miten on voittanut niin pitkään? Että... No. Pöytälampujen ampuminen on sitten se... Niin kuin, sitä mä en antaisi kellekään toisella. Sitä me on tehty itse niin kauan, että se totisi jotenkin oudot, jos toinen ampuisi pöytälamput meidän puolesta. Bloodfly meat. Ah, fellow. Fellow Bloodfly. Connoisseur, I see. No. Kullina risti. Miettikää, jos olisi. Niinku... Jos olisi joku pappi vaikka. Sehän niinku olisi ihan sopiva. Sitten voisi näytellä kaikille ristiä ja sillä, että kahtokahan. Nimenkähän Jeesusta. Kunnekahan tämä hissi meidät vie? Varmaan ylöspäin, koska... Näyttää kolmosen valo olevan mikä tuo... Oltiin äsken kakkosessa ja vaikka kakkonen onkin ykkönen, niin kolmonen on nelonen. Miks tuo näyttää niinku siis jostain kauhuelokuva? Saa tämä muriin. Missä musiikki pitäisi lisätä kyllä? Tää on synkkä ja myrskeä yö. Pitäisi lisätä hissimusiikki soundboardia. Pimeys kyllä niinku miellyttää meitä, me hiivitään paremmin pimeässä. Kuunnellaan viimeistä kuulumista. Ei se siellä. Sehän ne. Sytypä palaamaan, niin nähdään vähän paremmin. Ei se voi. Ei se ollut taas se ase, minkä minä halusin. Tuu. Ei. Ei mennä sattua, eikä osuu. Sitten kun osuu, niin ei kyllä paljon vahinkoa. Ehkä mä tarvisin myös sen panssaria läpäisevän asseen. Vähän rupeaa vaikuttaa silti. Kuinka monta... Mitä on kerrosta täällä? Niin kunhan rupeaa tuolta puottamaan, että murkullaan niskaan. Me ollaan pulassa. Ampuista kurkku.
Hyi satana, tuota myös tarkoitan. Nyt sieltä rupesi sataamaan tavaraa. Ekin en tiedä mitä tavaraa saattaa, kun on supermutoon tästä kysyä, niin vähän ahista ja kuvuttelee ahista. Mit. Kaikki on ihan persistä ja somta. Little baby. Little baby meat. Hyvä näyttö ylipiänsä. Arvit tekee hauska yksin. Ne mitäs meidän... Tuo noin niin... Voisiirs Guardian. Tuo on shotgun, tuo sniper. Tuo on tuo... Niin, eli se on tuo vitos. Okei, ei... Ei mitään. Katsotaan sitä. Tätä mä olisin voinut äskenkin käyttää, mä jotenkin, että mitä tää... Ei nyt toimi niin kuin se pitäisi, niin se olikin haulikko. Mä menen aina välillä vähän sekaisin. Sitä se on taistellut tuoksimissa. Ja tuoksussa. No. Monet on pellepainissakin noin sanonut, mutta... Sitten ne kuitenkin saa kohta pyykkinen ruokkaa olla. Ja ne on pysäytetty. Ja näin ne on pysäyt. No, tarkkaan. Täältä joku lähettää podcastia täältäkin. Jotenkin setä refleksit. Setä kesti. Eikö on olemassa jo setää mieltä podcast? Joten mä en voi olla toinen setää podcast. Mutta voimme jotain olla. Täällä Beatleskin teki levyyn. Ja miksi me ei voitais tehdä? Ollaanko me jotenkin huonompia kuin Beatles, teidän mielestä? Katsokaa, nyt on jännä. Myrskyä ja tyrskyä ja laatikot on vaan täynnä lyijykyniä. Mutantit huuttaa korvaan niinku edes huomista tulossa. On ihan näin jännittävää tarkoittaa. Board. School board. Oho. Katsotaanpa, kun salama... Read and die. Rip and die. Oho. Onpa hienon näköinen, kun salamoi tuolla. Katsokaa nyt. Tästä saa... Joko eeppisiä screenshotia tai sitten ei ollenkaan. Aina eivät tietä etukäteen. Varsinkaan kun on tämmönen dynaaminen sää kyseessä. Vieläkö mä lähden? Vieläkö anna yhden salamin? No niin, jyrähys kuuluu jo. Otetaan kauanko mennä, että mä lähden. Ei ukkonen toimi noin. No, pelkeänpä, että tuo on nyt sitten parasta, mihin me pystytään. Mikä hitto tuo on? Sininen, savuava asia tuo. Sekin meille vielä käy ili. Tässä melkein vaihtaa tuo kivääri kyllä tuohon. En tiedä, kunhan siihen saisi äänenvaimentimen tähän combat rifleen, niin... Se voisi vaihtaa tuo pistolitilalle. Pitäisikö mä vaihtaa se täällä kuitenkin täällä? Tuntuu vaan, että tämä on niin alitehoinen. Se tikkaa niitä raajoja joiltakin, mutta toisaalta jos me ammutaan... Olikohan meillä olikas siihen ammuksi? 525. Ehkä me voidaan laittaa se... Mikäs sen nimi nyt on? Overseer's Garden.
Laitetaan se kakkoseen, työnnetään. Westlanders Friend, työnnetään. Viitos. Sitten, mitä tarkoitan. Denobulaiset, tietysti. Ahaa. Viides akko onkin erityisen sensitiivinen. Mistä se kuuluu? Kato oltava. Sitä varten korvat yleensä on. Hei, mitäs? Mulla on tämmöset liharepalleet tässä. Mä kuulen asioita. Niin on korvat. Tyhmät äänet. Mie en halua kuulla asioita. Rivi korvat irti sit ja kato mitä tapahtuu. Sammakotkin kuulee jotenkin, vaikka ei niillä korvia. Mä oon oppinut sen tuosta rölliä sammakotin kuorupiisistä. Mutta eihän sammakoilla ole korvia. Niillä on räpylä. Onko teillä järki jäässä? Onhan teillä korvat päässä. Tänä täytyy laulaa kauniisti näin. Mutta eihän sammakoilla ole korvia. Anois. It's me, Anois. Oh-oh. Fuck. Ei, kätteen. Vittu kun tämä pitää olla näin tämmönen. Mä tein ammut ilman kättä. Me paada sinä eiltä. Sä oot paremmin varusteltu kestämään tuommoista tulta. Sieltä ammu. Ymmärrän. Tää on kolmannella jalka irti. Kyllähän te muistatte. Kaikki, jotka on iltapäiväkerhossa käynyt. Trinity Tower selkii. Kolmannella jalka irti. Joho, jäheps. Me ei voitu tähän laittaa näitä suppressoritarvis kannattia ja me ei olla todellakaan vielä saamassa sitä pitkää aikaa. Meillä on edes kolmos. Reflux tähtäin sinänsä aivan hyvää. Stokki, mutta on piippu. Niitä skruuveja. Ei tuolla, vois tuolla heton aidattimella muutama ruuviasia tuolla prepussa. Katsotaanpas. Näytäpä aida, mitä siellä on siellä prepussa. Pikkusissa pyllä. Siellä on kaksi ruuvia. Ei, krafta. Todella, no. Häirittää tuo supermutantti, minkä yli tässä pitää askella. Noin, range nousee tuosta 109-192, niin sanoisin, että tuota poor hip fire accuracy. Sekin on aika kiva. Kyllä mä nyt tässä kohti otan tuon ja katsotaan, tykkäänkö sitä enemmän vai vähemmän. Joskus saattaa asioista tykätä vähemmän. Mut se on joskus elämä semmoista. Ei sitä kannata jäädä liian pitkäksi, eikä mä rehtiä mun rehtiä. Ex Goodman. Mutta ainakin Saul Goodman, mutta siellä sisällä oli yksi kans. Ja miksi täältä tulee tämmönen tankki nyt? On paljon hyviä kysymyksiä. Kuinka monta niitä ja miksi? Eikö mulla mitään pommeja?
aina se vaan huitoa tulee heti. Uusi granaatti. Semmonen. Oof indeed. Oof in fucking deed. Rex Goodmanilla kaikki hyvin. Fisto on täällä. Minigeninsä kanssa. Ja on supermutanteilla ja minigenellä. Onko niillä joku sponsorisopimus vaan? Minigen Oystä ovat silleen. Ja? Supermutanteilla. Hei, että teillä on tuota näkyvyyttä niin paljon, että me voitaisiin sponssata vähän. Missä meikä sponssit viip. Aina juon ES ja jääkahvia. Jos ei pistä olla ES-sponsoroitu striimoi. Se on niinku jokaisen unelma. Tuo on se niinku edelleenkin sen käsittämätön, että joku niinku voi tehdä työkseen tätä, mitä minä teen tällä niinku huviksi. Eli höpöttelen ja ollaan videopelejä käytännössä. Postaa somea täyteen mainoksia ja te taidette ja myy tauluja. Se olisi kyllä jänneys. Oho, melee bobblehead. Critical damage with melee bobblehead. Tämähän käy hyvin sen suhteen, että meillä on tarkoitus käyttää nimenomaista, erästä nimenomaista melee asetta varmasti vielä tulevaisuudessa, jos halutaan tietää ihmisiltä esimerkiksi, että paljon kello. Ja täällä on taas joku strong. Hey, strong. Go away, leader. Go away, leader. Leader. Then leader in. Entä Rex? Rexymillion. I'm a leader. Sinne meni. Se on saaliku. Mäntyrannasta lähti. Kukoivurannasta. Mikä ranta se on? Joku sitä rannasta. Mitkä maa se on? Nyt kun mietin, se yksi mikä heitä LOD-modi saattaa kyllä aiheuttaa tätä heitä bukaamista ja niitä laatikkotalojen mietin. Mä vaan halusin pidemmän piirtoetäisyyden, mutta joo, piirtäähän se pidemmälle, mutta minä näytän strong-lippas. Supermutantit ei kyllä kans ymmärrä niinku rytmityksen päälle mitään. The devil. The Trinity Tower. Miksi pitää huutaa? Miksi ne kuulostaa noin tuota supermutantit kaikki klunssilat? Sanotaan näin, että niin huolimaton. Osaataan sitä mehi. Nyt on uusi pitempi piippukin kuin ennen. No. Refleksi tähtäimellä, niin ei tarvitse ampua lonkalta. Toimii. Voin suositella yhdistelmää. Jos haluat pitkän kantamaan asseen, eli pitkän piipun siihen, niin te voitte kuitenkin laittaa siihen lyhyen kantaman tähtäimen. Niin sillä asuu lähellekin hyvin. Jep. Yeah. Missä se Saul Goodman on? Eikö meillä pitänyt sitä niinku saatella tai jotain? Tai jotain ajatella? Mihin se jäi? Missä se? Missä? Mitä? Miten? Tukko se ollenkaan vai jäkkönä tänne?
Rexillä ei paljon kiinnosta, se vaan sillä lailla, että eiköhän me sitten lähdetä. Noni. Ai se tuli sieltä. Mä tänne tullaan sitten kesken. Tää on vähän kiusallista. On tämä silti kiusallista. Siltikin erittäin kiusallista. Oh, mäkin näkee melkein kotiin tästä, paitsi että mä asun tässä kaupungissa. Kattokaa nyt. Jumalista, just kun parhaat maisemat. Tuommoisia supermutantit just. Ne ei niinku ymmärrä pittoreskin päälle mitään. Ja minkäännäköistä hitoa estetiikäkin rytmintä jo. Perkeleen. Tukkaan koko satana käjeen irti, jos se tarvii. Ole hiljaa, eli tuo on arvostavampi kuin semmonen robotti, jota ei muuten by the way näy missä. Perkeleen. Strong, joko se... Petturi. Jo nyt on taas. No niin, nyt kun mä oon kyykyssä, niin mä en voi selata tuota. Onkohan meillä... Wasser? Hyvä. Osir? Muistatteko mistä pelistä? Ysärin lapset, milleniaalit teet. Osir? Alkuperäinen meni, että yes sir? Yes sir? Acknowledged. Yes sir? Acknowledged. Ihan niin kuin joku olisi käynyt täällä vähentämässä, niin tyhjätävässä joku pussit tuon puun juurella. Onhan se kyllä kaunis maisema. Että... Niin kuin J.P. Kangas aikoinaan sanoi, että vielä kerta kielon päällä. Luonto on kaunista. Missä se Rexus nyt on? Lexus. Joku se juksi pihaan. Hirveellä kiireellä ja häjällä. Niinku... Sä oot ollut vankina täällä 7 päivää. Rex. Mikä kiires? Many thanks for that timely... Many thanks. I just love rescuing idiots. I suppose that Bob was justified. I did act foolishly. En tiedä miksi mulla ei ole päässä enää se kaivoskypärä. Mulla piti olla se. Grateful. I'd like you to have this. Now. Excuse me. I think it's time I left this awful place. I'm returning to WRVR and resuming my career in radio. WRVR. Curtain call. Eli saatiinko me nyt uusi radiokanava, sitäkö se yritti sanoa? Classical Radio Diamond City. Trinity Radio ainakin hävisi. Mikä on varmaan ihan hyvä asia. En minä ole taistelussa. Ne on taistelussa, minä en ole. Ja mä voisin taistella, jos en mä tiedä missä ne on. Miksi tuo seuraa minua? Tekö nyt mukaan omistatte tämän paikan, niinkin? Katsokaa, nuija ja tosi nuija. Siinä se on niinku Eleviksen poji. Nelle kanssa, että voitaisiko tehdä jotain? Eikö, on taistelu. Mä lähden pois, tämä on ollut ihan hassu jakso. Me jatketaan pohjoiseen, mä sanoisin. Tuo itä, tuo etelä, tuo länsi ja tuo pohjoinen. Että tiedätte sitten. Ah, no nyt se taistelu vissiin loppu. Ei loppu. Missä nyt se on ollut hassu? Antako se meille muuta kuin käpsä ja se äijä? Mä en niinku yhtäkkiä nyt tänne huomiota, kun... Kahtoikin sillä oli niin jotenkin huonosti pinnotettu iho. Ja jos pyörän pinnotus on noin huonosti, niin renkaista ei olisi kohta paljon jäljellä.
jotakin jekkuja. Oi jumalauta. Joillakin ei oo huumorinta joulua. Jeesus. Täytyy puhistaa tuo talouselämistä. Sen virhe oli paljastaa sen sijainti. Hanslankoja enää. Et tiedä kenenkään sjekkuilette nyt. Katsotaanpa, kun mulla nyt ei kerta mukaan ollut se... ...ees päässä se... ...kypärä. Laitetaan ees lippo päähän, niin saadaan mä perseptio. Pystytkö mulla samaan aikaan olleen? Nimen. Ei niitä täällä kyllä enempää. Ei ole. Siinä on sulle ruuveja. Sulla on vanhat löysyt. Voidaan vielä vähän sivistyneempiä vaatteita sinne meidän leiriin, niin se onhan vähän sivistys uudelleen rakennettu sinne. Ei voi missään rässyissä ja ryysyssä siellä ellä. Ei nyt ole enää 2024, milloin rumaat vaatteet on muotia. Ja vaikka olisikin, en mä tarvi muodin mukka. Mikä hemmetti? Mikä heitä on 7 € HR-kiikeri täällä on tehnyt julkitaidot? En mä sillä, etteikö olisi niinku eeppinen, jos oikeasti jos vaikka Suomessakin jossain rakennuksessa jotain tuon näköistä julkisivutaidot. Onhan toi paljon eeppisempi kuin joku, ne heitä on VR:n kivipatsaat, jotka on niin tylsät. Niinku kaikki julkistaidon määräkin on tylsää. Se on joku abstrakti naurettavaa tai sitten niin tylsää, että se ei loukkaa ketään. Niinku jotakin. Heitä on pronssiveistoksia ja uskomattoman hätään rumia puisia näköispatsaita. Niin se on Suomessa niin ei ole hyviä kuvaa. Voitte kommenteissa todistaa mut vääräksi, jos tiedätte. Niin kuin totta kai Tykkyläinen on kuvaaveistaja. En mennä ihan noin pitkälle valmis menemään. Suomessa on hyviä kuvaaveistajia, mutta... Miksei esimerkiksi... No, Hubris komea. Scavengers League. Sillä on päänyt pieni league. Wikileague. Katsotaanpas. Scavengers League. Check out Hubris Comics up Newbury Street. Store on the ground floor. Ought to be easy pickings. En tiedä, oliko se huijausta vai mitä se oli. Se selvinnee meille huomenna. Nimittäin tämän päivän osalta Trinity Tower seikkailu. Supermutantit. Puheet YouTube-algoritmeista ja kiitollisuus sinulle, just sinua kohti. Kun jätit kommentin ja tykkäyksen ja katsoit ylipäätään tämän video. Kerro toki kavereille ja tilaa kanava, jos tykkäilit. Ja huomenna sitten jatketaan Hubris Comicsis. Kunhan tämä on ladannut, ei sen tarvitse ladata. Mä sanon, että nähdäänpä huomenna. Sortsi moro.